Taivas murheen viesti kertoo Atlantin aalloilta, että laiva siellä upposi, vei hengen monelta. Oli laiva suurin maailman, jättiläiseksi kutsuttiin. Mainetta ja kunniaa sillä niittää aiottiin. Sunnuntaina huhtikuun kello 10 illalla, vaikka johtajat seisoi kerrotaan laivan komentosillalla, niin liian tämä vaatii jatkuvaa työtä, jos nyt yrittää tätä niin. Ja vuori edessä, joka huiskenteli vapaasti Atlantin vedessä. Ootteko te tehnyt poronkärjistystä? Laivan yritettiin pysäyttää laivan suurilla koneilla, vaan eteenpäin se viilsikin laivan omalla voimalla. Ja yhteen törmäys tuhoisa heti siitä seurasi, että laivan kyljen rautaisen jäävuori murskasi. Koneet laivan pysähtyi, vesi sisään virtasi. Olen tavallaan rakkauden lähettiläs. Kauhea sekasorto valtasi. Musiikki laivan soitteli, kuolon hymniä